En mä tiedä, yllättikö Ronja? Ei, mutta justiin, että sulle, että miten koira reagoi. Siis ei oikeastaan. Mä jotenkin keskityn, että mä haluaisin katsoa mitä Ronja tekee. Joo. Kimmo privasta. Ei mua yllättänyt, että se lähtee. Kiitos. Niin. Moikkailee ihmisiä. Joo, se oli ihan normaali sunnuntaipäivä. Jos katsotaan, niin tämähän on tosi iloinen ja aktiivinen sosiaalinen koira. Niin sehän kaikki mitä se tekee on iloista. Ja tosi aktiivinen, että se kerkee 100 asiaa kerralla. Ja sitten just niin, että sehän käy ihan mielellään moikkaamassa kaikkia ihmisiä sitten itsenäisesti. Ja se huomaa myös siinä käsittelyssä, niin siinä se vastaa kontaktilla, että se yrittää mielistellä testinusia ja rupeaa kattoo sitä läpi ja näin. Hyvin sosiaalinen koira. No sitten toi Takaajo, tai se pikkuviehe, niin sehän lähti tosi innokkaasti perään, mutta sitten se rupesi vähän miettiä, että mikä toi oikeasti on se häntä, joka on siinä. Ja sehän nähdään sitten myöskin sillä toisella kerralla, että se oma on sitten toi omituinen juttu siinä maassa, ettei mä menekään tänne perillä asti. Ja sitten kun katsotaan aktiviteettitasoa, siellä katsotaan, että miten hyvin koira pystyy rauhoittumaan sitten, kun se on päässyt. Meillä on kiva alkuleikki tässä ja kiva juoksurata tuolla. Ja sitten katsotaan, että jos ei tapahdu mitään ja ohjaapas siinä, että miten hyvin se pystyy rentoutumaan. No siinä se vähän niinku, ensin se oli aika rauhallinen, sitten se rupesi vähän heinää syödä, mutta sitten siinä kesti about 2 minuuttia, niin sen jälkeen rupesi tulla vähän piippaamista ja näin, että siinä huomaa sitten, että oliko tosi tylsää niin kuin siinä olla ja menee vähän levottomuuden puolelle. Sitten uteliaisuus, no tämähän on utelias koira. Sehän seuraa aina kun jotain tapahtuu ja tosi äkkinäiset liikkeet lähtee sitten katsomaan, että mitä se oli. Ottaa muutama ekstra rundia aina silloin tällöin kansia. Ja se menee itsenäisesti sitten katsomaan että mikä nämä jutut oli sitten. Ja se reagoi, kun jotain tapahtuu, että siihen alarilla lähti vähän enemmän. Ja siinä tuli vaan se, että mokannut päästään siitä revipäin. Niin, voi kuvitella, joo. Että se on ihan normaali refleksi, että pidetään vähän lujempaa kiinni sitä remmistä. Mutta kuitenkin, että vaikka siinä tuli isompi reaktio koirastakin, mutta tosi nopeasti pystyy kuitenkin niin tulee katsomaan, että mitä se oikeasti on. Ja siinä vaan vähän aikaa tarvitsee ja menee itsenäisesti katsomaan sitten, että mikä se on. Sitten kun meillä oli se räminälaite ja ääniherkkyys, katsotaan, niin siellä se ei paljon mitään reagoinut. Että se vähän niin kuin kyykistyy näin ja sitten se jää katsomaan. Sillä ei ole mitään tarvetta mennä katsomaan, mitä se on. Sehän on vaan joku laatikko, se ei ole mitään ihmishahmoa. En mä tarvitse mennä sinne katsomaan, että olisiko siinä joku ihminen. Niin kuin esimerkiksi haari, kun se on vähän ihmishahmo. Niin että siinä tosiaan niin kuin kestää aikaa ennen kuin se menee katsomaan, mutta se ei ole sen takia, että se ei uskalla tai tarvitsisi aikaa tai mitään, vaan se on vaan se, että estäkin. No sitten kun meillä oli se aaveosio, siellä se oli tosi kauan sun edessä ja teki tosi hienon työn yrittää pysäyttää molempia aaveita, mutta sitten kun ne tuli tarpeeksi lähellä, niin siinä hän ottaa vähän etäisyyttä sitten, että ne tuli vähän turhaan liian lähellä. Ja sen huomaa sitten taas, kun se on taas irti ja se menee niin panapaa tutustumaan niihin aaveisiin ja sitten se oh shit! Sitten ottaa uusi vauhtia siinä sitten, että siinä niinku huomaa, että vaikka se aika kauan oli rohkea siinä, mutta siinä loppupuolessa sitten niinku vähän rohkeutettiin.
No sitten kun katsotaan aggressiot ja puolustus, no siinä kun Aave tuli kohti, kun se oli vielä rohkea siinä edessä, niin siinä oli karvat pystyssä ja vähän murinoi vähän haukkumusta. Tuli siinä, että siinä ikään samalla, että tänne ei kannata tulla. Mutta ei kuitenkaan niin paljon sitten kaivo esiin. No sitten kun katsotaan jäljellä jäävät reaktiot, miten hyvin se muistaa, sitten tuli haalari ylös ja lämpimänlainen tuli, niin siellä haalarin luona, niin siinä ei jäänyt minkäänlaista jäljellä jäävää pelkoa, vaan kun se oli selvitetty, niin se oli siinä ja se roikkuu ja sitä pelännyt enää. Sitten jäi pieni jäljellä jäävä kiinnostus haalarin. Yksi kertaa se jäi sitten vähän uskoon. Sitten kun tehdään ohitukset räminälaitteella, niin siinä ei jäänyt minkäänlaista jäljellä jäävää pelkoa. Ja sitten meillä on, me verrataan aina niin kuin alkuleikki ja loppuleikki, että pystyykö se kykeneekö se leikkiä yhtä innokkaasti sitten lopussa kun alussa ja tämähän pystyy. No heti siinä kun lelu lähtee liikkeelle, niin se on heti innoissaan mukana sitten. Ja sitten laukaukset, no sen verran mä voisin sanoa, että tämä koira ei ole puuroa. Mutta ei se muuten raahoinut niihin laukauksiin. Eikö tämmöistä? Kysymyksiä?